Eli joko miinus yksi. Odd! Sammuta se hälytys, Jouko! Odd! Tässä ovat pyytämäsi kopiot, Odd. 31 vai mitä? Aivan! Just niin, kiitti! Herätys, Einstein! Linnut lauluvat jo! Jeremy! Odd ja Ailita treffailevat! Mitä? Ai, sinä siinä. Kamala vitsi. Mitä kello? Ootko taas luopunut sängyssä nukkumisesta? No, minä vaan yritin keksiä, miten teidät saisi nettiin etsimään Xanaa. Keksitkö jotain? En. Katso nyt! Ei saa kukaan äänestä. Ei nyt haeta vuoden zombieta, vaan oppilasedustajaa. Ulkonäkö ei ratkaise, vaan se, mitä sanoo. Jotain optimismia. Ei se kai haittaa. No, ajattele positiivisesti. Vastassa on maailman laimein vastustaja. No, saanko nyt sen voittajan hymyn? Mikä toi on? Voittajan hymy. Ei tuolla menolla voi voittaa. Mikset sä sitten pyrii? En voi! Rehtorin tytär ei voi saada sitä paikkaa. Siksi sä voitat sen kisan, eikä se Jeremy. Tuliko tämä asia selväksi? Tuon halusin nähdä, voittajan hymyn! Ei tämä ole hymy, sissi, sinä murskaat polveni. Ohjelmasta, miksi? Siksi juuri, edessäsi on uusi edustajasi. Oletko säkin mukana? Mikset sanonut mitään? Koska yllätys on vaalikampanjani salainen ase. Ja toinen ase on runous. Anna äänesi Oddille, hän on hyvä jätkä. Häntä äänestää pitkä ja pätkä. Kuulosti hyvältä. Tykkää musta kertovista runoista. Varoitan teitä. Kaikista tempuista seuraa jälkiistuntoa. Pääsette sen älypää Williamin seuraan lukosaliin. Kiitos, Jim. Kaikki ymmärsivät kyllä. Selvä sysään. Anteeksi, siis rouva Hertz. Hyvä. Ei unohdeta, mitä etsimme tänään. Retkemme tarkoitus on etsiä saasteiden ensivaikutuksia ekosysteemiimme, erityisesti metsästä. Vaikutuksia, jotka saattavat jonain päivänä tuhota metsät ja kaikki eläimet ja kasvit. Tarkoitatko, että kaikki puput ja kaikki linnut, puut ja sienet katoavat? Oh, wow, mahtava ajuvesi. Ja kysynkin teiltä, miksi hyvät edustaisivat huonoja? Miksei kaltaiseni huono oppilas puhuisi teidän muidenkin puolesta? Hei, et hymyile, Jeremy. Mikset? Koska en halua näyttää yhtä hölmöltä kuin sinä, Herb. Mitä Belpua ja Pincha tietävät ongelmistamme? He saavat vain kiitettäviä. Eivät tunne jumiin jäämisen pelkoa. He eivät osaa puolustaa meitä. Bravo! Hyvä pointti, Odd! Okei, huonot oppilaat, on aika laittaa ääni kuuluviin! Mä äänestän Oddia! Tosi hyvä puhe, Odd! Tulee hyvä edustaja, koska hän tietää, mitä tarvitsemme. No niin, rauhoittukaa. Douglas, viidakossa ei ole sijaa armolle. Mitä tapahtuu? Mitä nyt? Olemmeko jo... Voi ei. Thank you.
lopuksi. Luvan tuoda aivan jokaiseen koululuokkaan tosi paljon nättejä kukkia. Eikö se olisi mukavaa? Joo, bravo, bravo, hieno Herb! Taputa nyt, pässi, taputa! Mä äänestän Herbiä, entä te? Nyt on sinun vuorosi, Einstein. Odd, tämä ei ole leikkiä. Edustajan tehtävä on tärkeä ja sen mukana tulee paljon velvollisuuksia. Ja etkö usko, että osaan hoitaa ne? En sanonut niin. Et, mutta ajattelit niin. Vastaa nyt. Joku asiantuntija varmaan haluaa kalliita neuvojasi. Halo? Jumi? Jeremy! Mä olen pulassa! Koko bussi on ksanatettu! Oletko varma? Oletko valmis, Belpua? Me odotamme sinua. Jumi, mun pitää lopettaa. Mutta älä huoli. Ksana on tehnyt hyökkäyksen. Jeremy, jos olet vielä ehdolla, puhu nyt. Mikä on ohjelmasi? Mulla oli papereita, mutta ne jäi mun huoneeseen. Käyn hakemassa ne. No mene mukaan. Pidän vastustajaa silmällä. Mekin mennään. Varmistamaan, etteivät he tappele. Äänestäkää vain mua. Uskomatonta. Hyökkäys vahvistettu. Sana aktivoi tornin. Jumi, missä sä olet? Punaisen reitin risteyksessä! Kiirehtikää, en kestä enää kauaa! Tulossa ollaan! Okei, Ulrik, mennessä metsään. Me yritetään sillä aikaa deaktivoida torni liekossa. Aktiivinen torni on metsäsektorilla. Lähetän teidät mahdollisimman lähelle. Siirrä Ailita. Siirrä Odd. Skannaa Odd. Skannaa Ailita. Virtualisoi. Okei, täällä ollaan. Torni on pohjoisessa. Sen pitäisi näkyä sinne asti. Ei me olla sokeita. Tässä taksi. Hyppä kyytiin, niin mennään. Sana lähettää hirviöitä. Onpas omaperäistä. Ei ainakaan tuu tylsää. Okei, ollaan kohteliaita ja tervehditään niitä ensin. Hei Odd, pidä varasi. Jos sulle käy jotain, mun ainoa vastukseni vaaleissa on Herb. Ei hätää, Einstein. Mä hoitelen noi ja niiden jälkeen sut. Lasernuoli! Käännytään ympäri. Pidä varasi, Ailita!
nykyään voi vastustaa mua. Näköjään eivät nuokaan. No niin, Jumi, vastaa! Mitä sä täällä teet? Miksi sä seuraat mua? Kuulin kaiken. Jumi on pulassa. Mä tulin auttamaan. En tiedä, mistä sä... Tiedätkö nyt, mistä puhun? Sormista tulee salamoita. Tämähän on oikein painajainen. William, haluat kautta vai et? Älä sano mitään, niin tee mitä käsken. Sisällä. Hyvä, koska mä otan kohta riskin Williamin kanssa. Williamin? Mitä te teette yhdessä? Ootteko te nyt kavereita? Ei, hän vain auttaa. Selitä joskus. Niin no. Jeremy, täällä on iso ongelma. Medusa. Miksi? Se sai jo kaiken tiedon, mitä sana tarvitsi. Mitä se nyt haluaa? En tiedä, Aelita. Mutta älä jää ottamaan selvää. Ulrik, suunnitelman muutos. Tää torni ei deaktivoidu ihan just. Teihin ei kai voi luottaa. Mitä kuuluu, zombit? Tien, että ette pidä musta, mutta metsässä on niin ihanaa. Perään! Jumi! Jumi! Aelita, lyö sitä energiakentällä! Medusa hyökkäsi Aelitan kimppuun. Hän tarvitsee apuasi. Auta mielelläni, kunhan uusi kaverini päästää mut. Ei.
laittaisi jotain Ailitan muistiin. Olen kohta siellä. En ymmärrä! Ailita, sun on herättävä! Mä tässä, Odd! Aloo, come on! Älä nyt nukahda! Wow! Jeremy, pikku ongelma. Ailita ei taida olla kunnossa. Ailita, vastaan nyt! Se olen mä! Herää jo! Herää! Vai on nähnyt pahempaakin? Jeremy, mikä tornin tilanne on? Mä olen valmis jatkamaan, mutta nyt Ulrik on pulassa. Tornin deaktivoimisen tilanne näyttää aika heikolta. Kerro! Rehellisesti, ei onnistu. Oletko valmis, William? Mhm. Napattaa, tyttö! Banzai! Timpuun! Heti! Sä sanoit, ettei puu johda sähköä. Kuuletko sä, Odd? Mitä siellä tapahtuu? Ailita taitaa olla menossa siirtotunnelille. Se tästä vielä puuttui. Täällä tapahtuu. Odd, mitä tapahtui? Kerron myöhemmin. Nyt meidän pitää juosta. Mitä nyt tapahtuu? Koko sektori katoaa. Materialisoi meidät. Aktiivinen torni!
Liamilla ei kai ole. Jeremy, saatko tornin deaktivoitua? En saanut. Se deaktivoi itsensä, koska metsäsektori katoaa itsekseen. Mitä? Jeremy! Materialisoi. En tiedä, mitä tapahtui. No ainakin se läheltä liippas. Mut mäkään en tiedä muuta. Einstein varmasti kertoo. Mitä tapahtui? Katsokaa! Täälläkin on saastunutta sammalta. Nämä retket ovat sitten kivoja. Okei, uniaika. Mut älä haaveile jumista. Wow, mikä painajainen. Ei auta. Metsäsektoria ei ole enää. Xana pyyki sen kokonaan kartalta. Voi kompain olisi mennyt siirtotunnelin ja syöttänyt sitä koodia. Etkö ymmärrä? Xana käytti sua Ailiita. Se hyökkäsi vain houkutellakseen meidät liekoon. Miks hän niin tekis? Jos pintasektorit katoavat, emme enää pääse vitossektoriin. Eli Xana aikoo tuhota kaikki sektorit? Varmasti. Jos vain saisin teidät suoraan vitossektoriin. Edessä on siis vielä paljon töitä. No, onneksi mua ei sentään valita edustajaksi. Mistä sä sen tiedät? Helppoa, koska äänestetään sua. Ja juuri valitsemanne edustaja on Odd de la Robian. Saisit sä mut pois liikasta. Hei, ottakaa nyt iisisti. Yks kerrallaan, joo.